Meitä oli 25 ei-digitaalista niin, henkilöä ensimmäistä kertaa digityöpajassa. Olimme fyysisesti samassa huoneessa ja kaikilla läppärit. Käytimme digitaalua ryhmäpohdinnan tulosten tallentamiseen ja jakamiseen. Tällaiset loppukommentit saimme. Mukava nähdä, kuinka tehokas voi olla näin suuressa ryhmässä. Positiivisesti yllättynyt siitä, miten hyvin strategiapäivä päivä toimii digitaalisesti antoisa helikopterimatka yhdessä. Digityöväline visualisoi, kerää yksityiskohdat, auttaa priorisoimaan ja helpottaa kokonaiskuvan hahmottamista. Saimme päivässä 699 kirjallista näkemystä, josta 78 priorisointiin yhdessä jatkotyöstöön. Wow! Ota ihmiset mukaan matkalle, se nopeuttaa toteutusta.